on muusta täällä. Silloin saatana letka. Se on Janne letka. Lasketaan monta auta. Ei se viirakko, se on tuota värkkäistä just se. Jotakin muutakin tänne kuin pelkkää hurua. Joskus. No me oltais kans, mutta kun meidän piti ottaa kuulemma videolle tämä. Ja siellä on... Se on lyhentynyt perkele. 17. Vittu, ei mutta eihän mulla tässä vilikut ollut päällä. Se oli paljon pitempi se onnekin.